Noniin. Tekit Classicia. Tekit Classic YouTube nimeksi. Vittu. Noin. Onks tää siitä hyvä? Ei. Tehdään maailma. Building terrain. Oi. Mä luulen, että mulla on lähellä vettä. Taas mulla. Oi vittu, tää sensi vittu oikeesti. Joo, tiedän, että olen 9 versiota myöhässä. Mitä vittua toi? En haluut siitä paitsi et voidaan ottaa sieltä alkukamaat. Vaan joku päivä mä en tiedä, että musta että siitä mä mikä näyttää miten tehdään jotain. Hyvä, tää on tämmönen. Näin. Mahtavasti. Tässä kuuluu oikein linnun viellys. Ja tuuli. No varmaan, että kuuluuko se tästä, mut teille. Ei, tässä ei oo sitä Trekapittor. Näin. Ei. Vittu perse. Näin. Kato puuta. Ai vittu, nää asetukset. Zoom F. Näin. Controls. Sneak. Tossa boost key. Onkohan tää nyt hyvä on? Tosta. Vittu toi tuuli on ärsyttävä. Tosta. Ei kai tää oo pidempi. Noin. Wood. Hyi toi on musta rumaa. Lampaita. Oh, chicken. Chicken. Tänä. Morropalle. Kiitos. Olet hyväksi. Mä en halua sulkia. Mä sanoin, että mä en halua sulkia. Vittua palle. Läski. Hankin käytöstavat. Siellä on vielä ruokaa. Tänne sieltä. Kiitos. Olit oikein avulias. Lampaiden vuoro. Juuri sopivasti sänkyyn. Siellä olisi vielä enemmän. Ei vitun läski, älä nyt yritä paeta. Noin. Vittu paljon varmaan. Tai. Metsää. Onkohan tässä tekstuuripäkkit jo? Eikö tässä edes oo? No eikö tuolla? Ei ole. Täällä tekstuuripäkkiä. Ai vittu, tää on mun luu, joka on ihan paskana. Jee, metsä tätä mä halusin. Tää pitäis löytyä possuja. Possuja metsässä. Possuja. Lehmää, die motherfucker. Vitun perse. Vitun DR-lehmä. Later, flux. Hyi, häivy. Tehdään vähän wooden planks ja rough beef vetoa. Chicken!
Chicken. Hys. Mä en enää halua tehdä, paitsi et mä haluan säästää mun miakaa. Yks vaan. Jos mun miakka menee teidän takia paskaksi, niin vittu mä teurastan teidät käsillä. Ei kun mä kaipan vittu mun lapio, vittu teidän perseet tulos, kiitos. Chicken! Die. Mä tappuin sut lapiolla. Varmaan vituttaa. Tähän tulee varmaan kotimainen kolo. Kotikolo. Joo, tähän on oikeesti hyvä tehdä kotikolo. Kotikompo. Noin. Vähän Cobblestone. Tosta näin. Tosta tulee... Ei ihan. No niin, nyt yrittää ainakin. Tää on... Mä teen tää tämmösen jännän paskan. No niin. Ei, voi vittu. Hetki. No niin. Charcoali. Ei, hyvä. Kun pitäis jostain uskoa, niin vähän kusee. Laitetaan vähän pienemmälle. Noin, short. Älä vaan crashaa. Jos sä crashat, niin mä tapaan sut. No niin, kiitos. Kiitos, lady. Oi vittu, nyt on tullut syvää. Pitää tehdä sänky. Okei, mä en enää ehdi. Mä en enää jaksa näitä. Äkkiä. Sisälle turvaa. Noin. Tuohon voisi tehdä tämmöstä. Oho. Nice. Ui vittu. Juupa juu. Tää näin. Ja... ei vittu. No, mitä vittu? Aivan vittu. Nää tänne näin. Yritetään vähän saada rautsi. Tai siis chickeneitä. Juu, mä teen sillä katoista huonia. Oh, mitä vittua, mulla on hyvä tuoli. On kauhean rautaputket. Saan ainakin helposti rautapikkiä. Ja rautatulsseja. Vittu, tämäkin pitää muokkaa. Näin, koska vähän sain rautaa, että nää näyttää ihan samanlaiselta. Noin ja noin. Tähän tulee toiset. Toinen. Mä laitan niinku näin. Sit toi tortsi tohon. Tosta furs. Tässä. Näin. Sit mä teen. Sä. Sitten mä en. Tää ja. Oliko se zeta?